Tervehdys. Köhästä ollaan ja nuhasta pikkuhiljaa selviämässä, mutta edelleen on vähän tukkonen ja nuhainen olo, mutta ei auta, kun videoitakin voisi tehdä ja tämmöinen mukava reseptijuttu tuli mieleen, kun kaivoin tuolta pakastimen syöväreistä kaartilan mallasspossua. Niin tämmöinen resepti tuli mieleen. Yleensä minä en näitä kyllä etukäteen paljon paljastele, mutta tämmöistä meinasin tehdä. Tämä ei ole ehkä välttämättä valmis resepti, mutta tämmöisen tässä laadin työpäivän jälkeen, kun ei muutakaan tekemistä ollut, ei Suomen peliäkään tänään tullut, niin possusienipataa todennäköisesti seuraavassa ruokavideossa viikonlopun aikaan tulossa, joten pysyköhän kanavalla. Tämä on muuten varmasti hyvää, uskoisin näin.